video, kuinka tallennetaan pellon raja. Eli rattaan kuva, maatilat, pellot, uusi pelto. Sitten lisätiedot, lisää ja oikeeta reunaa, alua. Sitten tuosta aloita. Pystyy tehdä AP-linjan siinä samalla jollekin reunalle. Sitten vaan lähdetään ajamaan. Niin, nyt ollaan täällä toisessa nurkassa, jos tämän mukaan vaikka tehdään samalla se, laittaa toi vapaa käyrä ja siitä sitten A. Sitten ajetaan loppuun asti ja sitten B. Nyt on ajettu pelto loppuun. Siihen sitten B-piste. Ja save. Siihen tuli nyt sitten tuo raja samalla. Sitten vaan lopeta, se sulkee tämän välin. Siinä on nyt pelto. Päisteitä sai täältä laitettua 5 kappaletta, eli 1+4. Niin sitten tänne tulee 1, 2, 3, 4, 5. Niitä voi sitten ajaa näitä päisterinkiä myös. Mutta siinä on nyt tehty pellolle raja. Ja tuosta kun zoomaa ulospäin, niin näkyy se pellon muoto. Ja ajolinja siinä samalla. Tässä näkyy nyt pellon päistekierrokset ja sitten se luotu AP-linja. Ja nyt jos haluttaisiin vaikka kylvää päisteet viimeisenä, niin voisi tähän viimeiselle piirtää kylväkoneella merkiksi jäljen. Ja täällä on tosiaan boundary line eli päistekierros ja sitten guideline eli tämä normaali ajo. Valitaan toi B tuosta, jos sitä ajetaan. Ja sitten, jos tätä ei löydy, niin se on asetukset, järjestelmäasetukset ja muut asetukset. Niin se on täällä sitten, näytä otsikkovaihtoehdot, niin se laitetaan päälle. Sillä saa sitten tuon valikon tuosta. Mä otan nyt ton boundary line ja sitten mä ajan vähän lähemmästä, se vaihtaa sen siihen. Tai pitäisi ainakin vaihtaa. Noin. Ja sitten laitetaan ohjaus päälle. Ja sitten lähdetään ajamaan. Se pitää olla aika keskellä tällä. Tää ei oo mikään niin tarkka kuin noin normaali ajolinjat. Tähän tulisi sitten merkiksi vaikka kylväkoneelle, missä nostetaan. Sitten sai siellä noin 4 viimeistä kierrosta sitten ajaa lopuksi, niin ei tule niitä tiivistymiä sitten. Siinä voisi ottaa vaikka tuon ajauksen pois päältä kylvössä ja ajaa sitten vähän yli. Mulla nyt toi maalaus on automaattinen, se lopettaa ne maalaamisen. Se on vaan silloin, kun
on automaattiohjaus päällä, niin se maalaa. Eli sen saa täältä asetukset, järjestelmäasetukset, perusasetukset. Ja sitten tämä automaattinen manuaalinen tila. Se laittaa maalaustila. Niin sitten sen saa käsin täältä päälle. Ehkä se tässä vaiheessa onkin hyvä pitää manuaalisena, että saa sen maalattua koko alueen tänne kuvaan. Sitten voisi tehdä toiseen päähän samanlaisia. No ehkä toi reunakin tästä vielä. Eli sitten jos kylvettäisiin siellä vaikka tämä tästä ja se pitää olla tosiaan aika hyvin tossa keskitettynä. Se lähtee kulkeen tota pitkin. Ja ei hirveän kovaa voi näitä päistekierroksia ajaa, mutta eipä niitä yleensä niin paljon ajettavana olekaan. Koittaa vähän nostaa nopeutta ehkä nyt, kun se on saanut tuon linjan kiinni, jos se kestää ajaa vähän lujempaa. Tos niinku 8 kilsaa tunnissa. Sitten vois vähän zoomata ulospäin. Näkee, koska se tulee tuolla käännöskohta. Siinä voisi ottaa tuon automaattiohjauksen pois päältä. Vaikkapa tossa pois. Sitten ajetaan yli. Tää on sitten tämä. Mulla on maalaus päällä koko ajan, niin tuli vähän jälkeä tonne muualle. Tää nyt on vaan tällaista harjoittelua. Ei oo mitään oikeesti peräskeet tuolla. Meillä vaan vähän video näyttää, kuinka tämä menis tämä, jos tämän näin kylveis. Tulee taas sitten toi, niin vähän ennen kuin se alkaa kääntää, niin napataan ohjaus pois. Niin, nyt on viimeinen veto sitten. Eli tuolta lähdettiin, tos peruutettiin, ajettiin tämä, tos peruutettiin, ajettiin tämä. Ne on nyt merkiksi tähän kylvöön. Ja nyt sitten valitaan tämä normaali ajolinja. Ja sitten täältä laitetaan sitten se maalaus automaatille. Tuostakin pääsee pakittamaan takaspäin. Niin nyt sitten ajetaan vaan edes takaisin tämä väli tästä täyteen ja sitten sen jälkeen kierretään nämä viimeiset päistekierrokset täältä täyteen, niin se menee sitten tasan tuonne. Silloin nämä päisteet ei tiivisty. Tämä on se tärkein tietysti, mihin ne kääntyillään. Mutta nämä tulee siinä samalla sitten nämä toiset. Niin sitten lähtis kylvä tästä, niin laitetaan ohjaus päälle. Nyt on tämä parempi ajolinja. Sen eka hakee sen. Kannattaa tietysti vähän ennen jo laittaa se ohjaus päälle, että se keskittyy tuohon tarkasti keskelle. Ja tätä nyt pystyy sitten ajaa lujempaakin kuin tämä on se normaali ajolinja, että jos se päistekierros, niin on pieni pelto ja vähän epätasainen testipelto, niin toi kelluja kuitenkaan vitti ajaa. Tuolla on toi nappi, toi punainen tuolla. Siitä saa sitten ton ohjauksen pois kans, taikka sitten tuolta rapinkuvasta. Mutta jos on vaikka tässä, ottais sen pois. Noin. Sitten huukennus tosta. Huukennuksen saa kyllä traktorillakin. Tai tonne, että se menee automaattisesti, mutta no sitten, jos vaikka jättäis tohon nyt ton yhden välistä, laittaa siihen. Tuossa pitää
nyt asetella oikeasti kylvökone vähän paremmin, mutta tosta sen lähtee sitten. Eli voi vaikka joka toisen, ja tää nyt on traktorileveyteen säädetty, että kylvökone nyt on 3 tai 4 metriä, traktori on 2,6 metriä, mutta siitä se nyt sitten lähtee. Lähtee toi kylvö, toi loppupää on tietysti karva vähän toisinpäin, että se ei tässä pellolla oikein järkevästi lopu sitten. Toi näyttää 5 ajolinjaa aina kerralla toi opastus. Tietysti jos toi kääntyy, mihinkähän se nyt menisi, jos loivasti kääntyisi, se hyppää varmaan aika montakin yli. Jäädä 3 ajolinjaa väliin. Just tolleen oikein loivasti ajelee. Ei sillä periaatteessa ole väliä. Ruiskutusurat vaan muistaa katsoa sitten, että ne tulee oikeisiin kohtiin. Nehän nyt voi ajaa vaikka ensiksi ja sitten viimeisenä sitten noin muut, niin ei tarvi niitä sitten enää huomioida sen jälkeen. Jos vaikka ajatellaan, että olisi tuo peltonen ajettu loppuun tuosta keskeltä, niin sitten voitaisiin lähteä kylvämään täältä. Vähän zoomata lähemmäs tuota. Vaikkapa tästä, jos lähtisi. Sitten vaihdetaan toi P tuolta. Peruutella kylvökone tuohon oikeaan asemaan. Sitten maalaustilanne voisi laittaa täältä järjestelmäasetukset, perusasetukset, manuaalitila. Sitten heti vaikka päälle tuosta. Ja sitten ohjaus päälle. Sitten lähettäisiin tästä vaikka kylvään. Tietysti hiukan kauempaa kannattaa ehkä tuo viiva ottaa kiinni, että se taikka sitten silmämääräisesti aloittaa se. Se tietysti vähän riippuu kuinka jyrkät nuo käännökset tuolla on, että pystyykö siinä nyt sitten kylpäkoneen kanssa suoraan kääntyy vai onko se järkeviä heittää silmukka siinä. Yleensä ne on aika jyrkkiä nuo käännökset, niin periaatteessa voisi olla järkevin sitten. No siinä tulee tietysti vähän niitä tallauksia tonne sitten ylimääräistä, mutta jos nyt vaikka tästä nostaisi kylvökoneen ylös ja sitten vaikka tekisi tuosta silmukan taikka peruuttelemalla. Tää nyt on muuten vähän pieni tämä päiste, tulee tuo ojakin vastaan tuossa. Mikäs nyt sitten on tuo linja tuosta. Napataan se kiinni ja aika kaukana, pitää ottaa vähän tarkemmin siitä kiinni, että ei ole niin hyvä tämä väistekierros, että se ei osaa niinku hakeutua siihen niin hyvin. No periaatteessa toi nyt olisi vaikka käsin aloitettu ja sitten siitä sitten lähdetään automaatilla jatkaa. Se nyt on pääasia, että se menee sitten tarkasti tasan tänne ajettuun reunaan, niin
tässä voisi kokeilla sitten toisen tyyppistä. Se on pitkä kylvökone, jos vaikka peruuttaisi tonne. Ajetaan nyt tästä niin lähelle, kun pystyy noin automaatilla sitten käsin tämä loppu. No vaikka maalauskin pois, niin sitten peruutellaan vähän tänne. Niin kuin nyt kylväkoneen kanssa, hinattomankin kanssa, se on aika pitkä niin tää peruutelu. Sitten eteenpäin ja katsellaan se seuraava linja. Periaatteessa tässä pystyy kyllä nyt sitten käyttämään, kun tää oli se, mihin oli se ajolinja tehty. Niin tässä voi vaihtaa sitten kyllä tuonne guidelinen puolelle. Tulee sitten ne, pitäis tulla. Siitä sitten kylväkone alas ja menoksi. Ja maalaus päällä. Karevilla linjoilla tuo nopeus niin on hyvä pitää kyllä hiukan alle ehkä 10 kilsaa tunnissa pysyy. Suorillahan se ei ole niinkään. Niin. Siinä tulisi tämä. Sitä vaikka taas vähän yli tonne. Sitten maalaus pois. Peruutellaan kylväkone taas tuonne. Vaihdetaan se boundary line tuonne, eli se reuna-ajo. Sitten yritetään mahdollisimman keskellä. Se näkyy siitä kylvärivistäkin sitten, kun on ajettu, että mihinkä se pitää asetella. Menisikö se tosta 26 senttiä pielessä. Ja maalaus päällä. Vähän myöhässä. Tähän tyyliin nyt saa sitä päisteiden tallaamista vähän vähennettyä. Se on kuitenkin Suomessa pieniä peltoja, niin päisteiden osuus on aika suuri, että tällä tavalla sitten saa sitä vähän paremmin kasvamaan tuolla päisteissä myös. Mutta tuolla tavalla se kylvö voisi mennä sitten.